Moi! Mä sain jokin aika sitten mun hyvältä ystävältä viestin, että hei, miksi sä Ilkka teet näiden kaikkien vuosien jälkeen vielä tota samaa hommaa? Mikä sua sytyttää siinä valmentamisessa? Miksi sä teet sitä? Teetkö sä sitä vaan sen takia, että sä et ole keksinyt mitään muuta? Onko tää mulle niin sanottu leipätyö vaan? Vai mikä se juttu on? Ja mä vastasin hänelle pitkällä ääniviestillä. Ja sitten mä rupesin miettimään, että hei, joku muukin saattaa olla kiinnostunut tästä vastauksesta, että miksi ihmeessä mä teen sitä, mitä mä teen. Ja siksi mä teen tämän videon, ja tällä videolla mä kerron avoimesti, miksi mä teen sitä, mitä mä teen. Ja en tiedä, kauanko tämä video kestää. Tää on leikkaamaton versio. Kerron tässä sen, mitä tulee tästä ajatuksesta juuri nyt ulos. Miksi mä teen tätä? Niin voisi ehkä sanoa niin, että pakitaan sinne taaksepäin siihen vuoteen 2007, kun mä aloitin Uskalla innostua -yrityksen viemään itsensä kehittämistä eteenpäin Suomessa. Tai itse asiassa mennään vähän vielä taaksepäin. Sitä ennen mä itse innostuin itsensä kehittämisestä. Ja se tapahtui sillä tavalla, että mä olin ruvennut miettimään, että onko mä tekemässä omassa elämässäni oikeita asioita. Mä olin päätynyt Helsingin yliopistoon opiskelemaan farmasiaa, koska mun isä sanoi, että opiskele itsellesi oikea ammatti. Mä olin siis sitä ennen hieroja-yrittäjänä. Ja mä mietin, että onkohan mä nyt oikealla tiellä, oikealla polulla. Ja olin hyvin paljon siinä, että asiat täytyy tehdä tietyllä tavalla tässä maailmassa. Luoda tietty työura, jäädä eläkkeelle, you know. Ja silloin kun mä rupesin miettimään, pohtia tätä, niin mä tapasin uusia ystäviä, jotka oli yrittäjiä ja he oli tosi innostuneita itsensä kehittämistä. He antoi mulle itsensä kehittämisen kirja, mulle semmoisen ensimmäisen, sen nimi oli Asenne, Earl Nightingalen ajatuksia. Ja toi kirja sai mut miettimään, että hetkinen, tämmöisiä juttuja mä en ole koskaan miettinyt, että mä pystyisin tällä tavalla vaikuttaa omaan elämääni. Ja mulle tuli semmoinen wow, että jos mä olisin tiennyt nämä ajatukset aikaisemmin, niin tää olisi vaikuttanut mun parisuhteeseen positiivisella tavalla. Tää olisi todennäköisesti tuonut enemmän menestystä triatlonistina. Tää olisi vaikuttanut ihan kaikkeen mun elämässä. Mä vaan mietin, että miksei kukaan ollut kertonut mulle tämmöistä kirjoista koskaan aikaisemmin. Miksi nämä kaverit toi sen ensimmäisenä? Minkä takia näitä ajatuksia ei ole opetettu esimerkiksi koulussa koskaan? Ja nyt tää oli semmoinen lähtöajatus, että okei, mä haluan itse kehittää itseäni enemmän. Mä rupesin lukemaan enemmän noita kirjoja, osallistumaan erilaisiin valmennuksiin, seminaareihin. Ja yhdessä seminaarissa tuli semmoinen klikki, että tää oli Lontoossa, että hei, vitsi, tää on siistiä. Tätä mä haluaisin tehdä. Matkustaa ympäri maailmaa, oppia itsestäni ja elämästä enemmän, tavata upeita ihmisiä. Se olisi tosi siistiä. Ei vaan mitään hajua, miten se voisi olla ikinä mahdollista. Mutta tää oli semmonen, että hei, mä haluaisin luoda mun elämän näiden asioiden ympärille. Ja näin mä itse asiassa sitten perustin yrityksen Uskalla innostua viemään itsensä kehittämistä eteenpäin. Ja tosiaan vuosi oli 2007. Ja nyt jos ajatellaan, että mennään tästä melkein 20 vuotta taaksepäin, niin itsensä kehittäminen ei tosiaan ollut sellaista kuin mitä se on tänä päivänä. Ei ihmiset oikein tiennyt edes, että mitä itsensä kehittäminen on. Tälleen niin kuin yleisesti. Mä saatoin kysyä ihmisiltä, että hei, miten sä kehität itseään, ja ei siinä sano oikein vastauksia. Tänä päivänä moni saattaisi sanoa, että no mä luen kirjoja, mä kuuntelen muutamaa podcastia, jne. Me eletään tällä hetkellä ihan erilaisessa maailmassa. Mutta siis numero 1 syy taustalla on se, että on jotain, mistä mä olin itse innoissani ja olen siis edelleen innoissani itsensä kehittämisestä. Ja kun mä aloitin viemään itsensä kehittämistä eteenpäin Suomessa, niin en mä oikein tiennyt, että miten se pitäisi tehdä. Mä mietin vaan, että mitä mä haluaisin tehdä, mikä olisi siistiä. Ja yksi juttu, mitä me tehtiin silloin, niin oli se, että me alettiin järjestää, tuli tämmöinen hittielokuva kuin Salaisuus, Secret. Me järjestettiin sille ympäri Suomea elokuvaesityksiä. Ja nämä elokuvaesitykset oli ilmaisia. No tästä voi jo kuulla sen, että se, että järjestää ilmaisia esityksiä, niin se ei ole mikään business. Ja nyt siis, vaikka mä yritinkin etsiä, tämä on Uskalla innostua on kuitenkin alusta lähtien ollut osakeyhtiö, niin mä yritin etsiä siihen yhtiökumppaneita, ja että me tehtäisiin tämmöinen liiketoiminta siitä. Niin siltä mun tarvitsee sanoa, että mä olin samaan aikaan päättänyt, että mä en ikinä tule tekemään enää mitään rahasta. Että mä en halua tehdä rahan takia yhtään mitään elämässä. Ja tämä saattaa kuulostaa vähän oudolta, mutta mä halusin, että ne päätökset mun elämässä pohjautuu johonkin muuhun kuin rahaa.
Ja voin sanoa, että koko tämän ajan, kun ollaan Uskalla innostaa yritystä pyöritetty, niin mä en ole tehnyt asioita rahan takia. Ja sekin on ollut tärkeä syy. Eli siis tää ei ole todellakaan mikään mun leipätyö, mä en tee tätä rahan takia. Sitä ei saa kuitenkaan ymmärtää niin, etteikö mulle olisi tullut rahaa tästä toiminnasta. Jollakin tavalla se raha on kyllä seurannut siellä mukana, mutta se ei ole koskaan ollut ykkössyy päättämään mitään. Ja jos tätä olisi tehty bisneksenä ja raha edellä, niin oltaisiin varmasti tehty hyvin erilaisia asioita, tehty erilaisia päätöksiä, mutta mä en ole halunnut mennä siihen suuntaan, vaan mä oon halunnut, että tehdään semmoista, mikä tuntuu itsestä kivalta. Ja siinä tulee se, että tämä ei ole mulle työ, voisi sanoa, että tämä on mulle missio ja tämä on mun elämä, mutta mä en koe, että tämä on silleen työ. Vaikkakin tämä voi olla monen ulkopuolisen silmissä sillä tavalla, että no okei, Ilkka tekee työkseen ja sitten on työ ja vapaa-aika, mutta mulla nämä menee niin päällekkäin. Tämä on niin paljon enemmän kuin jokin työ. Tämä on mun elämä. Ja tästä tullaankin siihen ajatukseen, että niin kuin sanoin, että olin alun perin siinä ajatuksessa, että pitää etsiä jokin työ, mitä tehdään elämä ja sitten siitä jäädään eläkkeelle. Kun taas tämä ei ole semmoinen, mistä mä haluan jäädä eläkkeelle. Tämä on jotain, mitä mä aidosti haluan tehdä, jotain, mitä mä haluan viedä eteenpäin. En mä tiedä, tuunko mä tekemään tätä hamaan tappiin asti, mutta mä voisin kuvitella, että mä tuun tekemään tätä todella pitkään ainakin. Ja se syy on just se, että mä en tee tätä jostain sellaista syystä muun muassa kuin raha, vaan sen takia, että tämä on aidosti kivaa ja mä löydän tästä jatkuvasti jotain uutta kiinnostavaa. Se on yksi syy, miksi mä teen tätä. Että tää on kiinnostavaa ja mä haluan tehdä tätä. Yksi tärkeä syy kans, miksi mä teen tätä, on se, oikeastaan mikä on seurannut sieltä hieroja ajalta. Silloin mä tein sitäkin työtä. Itse asiassa en tehnyt sitä rahan takia, vaan sen takia ykkössyynä, että musta oli siistiä nähdä, kun ihminen nousee siitä hierontapöydältä ja se on sille, että vau, tää oli hyvä setti. Ja mä jotenkin, se motivoi aina niin kuin kutsumaan uusia ihmisiä hierontaan ja tekemään sitä. Ja sama on nyt, että kun mä saan kuulla niitä tarinoita, että ihmisten elämä on jollakin tavalla muuttunut, kun on lukenut jonkun kirjan, mitä me ollaan suositeltu, tai vaikka se ei ollut edes meidän suosituksesta, vaan että joku ihminen on itsensä kehittämisen avulla muuttanut omaa elämänsä positiivisempaan suuntaan, niin se motivoi mua. Nähdä niitä positiivisia muutoksia. Matkan varrella mä tapasin ja olen tavannut paljon ihmisiä, jotka on jollakin tavalla katkeroituneita omaa elämäänsä. Siihen, että ne ei ole elänyt elämänsä aikana semmoista haluamansa elämää. Ja mä koen, että se on se itsensä kehittämisen perusjuttu. Että pysähdytään miettimään, mitä sitä elämässä haluaa. Ja sillä mä koen, että nämäkin ihmiset, jotka on jollakin tavalla elämässään katkeroituneita nytten tai jossakin vaiheessa tulee sellaiseksi, niin se voitaisiin välttää ihan sillä, että pysähtyisi miettimään, mitä oikeasti haluaa ja lähtee toteuttamaan niitä haluamia asioita. Ja sillä mulla on täällä taustalla nyt vahva sellainen missio, joka on vuosien aikana ikään kuin syntynyt siihen, että miksi mä teen tätä niin kuin vielä niin kuin syvemmällä tasolla. Ja se on se, että haluaisi nähdä Suomen, jossa ihmiset oikeasti voi hyvin ja tekee elämässään haluamia asioita. Ja nyt monen mielestä tämä voi olla semmoinen liian iso juttu, että no eihän toi ole koskaan mahdollista. Mulla ei mitään väliä sillä, että onko se koskaan mahdollista, mutta se inspiroi ja innostaa mua tekemään joka päivä tätä ja viemään itsensä kehittämistä eteenpäin, koska mä pystyn näkemään se, että tällä on vaikutusta ihmisten elämään. On tuhansia ihmisiä, kehen ollaan vaikutettu tässä vuosien varrella. Ja sillä niin mä pystyn näkemään, että okei, että edelleen tälle on sitä niin kuin tarvetta ja me voidaan jatkaa tämän tekemistä. Ja nyt siis se saa mut joka päivä niin kuin ikään kuin nousemaan tekemään tätä, se missio siellä syvällä. Ja mä koen, että kun monesti ihmiset kysyy multa, että okei, miten löytää oma missio, miten hahmottaa itselle, niin mä sanon, että se ei välttämättä ole niin, että sä löydät sun mission, vaan sun missio löytää sut. Eli mä oon löytänyt oman mission sillä tavalla, että mä oon kuunnellut itseäni siitä, mitä mä haluan tehdä, asettanut tavoitteita, miettinyt, mikä on mulle elämässä oikeasti tärkeää, rakentanut omaa elämäni sen ympärille, mikä on oikeasti tärkeää. Ja mä uskon, että sitä kautta se missio myöskin löytyy. Eli tämä, mitä mä teen, niin tähän yhdistyy mun tärkeimmät tavoitteet, tähän yhdistyy mun tärkeimmät arvot ja niin kuin kaikki se intohimot, se mitä mä haluan tehdä. Ja
se on niin kuin tärkeä osa sitä, miksi mä teen tätä ihan joka ikinen päivä. Tai ei nyt välttämättä joka päivä, mutta aina kun mä teen. Ja miksi mä jaksan tehdä tätä vuodesta toiseen. Ja mä näen niin kuin paljon semmoisia, voisi sanoa, että kollegoita, jotka on kanssa aloittanut pitkä aika sitten ja ne ei välttämättä enää tee sitä samalla tavalla kuin mitä mä teen. Niin nyt jos otetaan esimerkiksi vaikka niin kuin se perusasia, mitä mä teen. Perusasia, mitä mä teen, niin on tää Saa mitä haluat menetelmä eteenpäin vieminen. Ja Saa mitä haluat kirjahan perustuu valmennukseen, jonka mä loin vuonna 2009 Oma elämä eteenpäin viemiseen. Ja siis tämä menetelmä perustuu siihen, että mietin, että miten mä voisin itse vaikuttaa omaan elämään, miten mä voisin toteuttaa omassa elämässäni haluamani tavoitteita, unelmia ja muutoksia todeksi. Ja siitä syntyy tämä menetelmä. Sitten mun hyvä ystävä kysyi, että voisit sä alkaa opettaa sitä muille ihmisille. Ja mä lähdin opettamaan sitä sitten niin kuin Saa mitä haluat valmennuksessa. Ja nyt jos ajatellaan, niin kuin, mä aloitin sen vuonna 2009, niin nyt sitä on pidetty tänä vuonna 16 vuotta. Ja on semmoisia vuosia, että mä oon pitänyt sen joka kuukausi tai 10 kertaa vuoden aikana. On ollut semmoisia vuosia, että se on pidetty 7 kertaa. Nykyään se on 3 kertaa vuodessa viikonloppuvalmennus. Ja siellä käydään käytännössä ihan niitä samoja asioita tänäkin päivänä kuin silloin vuonna 2009. Ja monia silleen, että no, eikö sua yhtään kyllästytä puhua niistä samoista asioista uudestaan ja uudestaan ja uudestaan. Ja tässä ehkä tulee se, että mä itse uskon siihen, että elämä on tosi yksinkertaista ja itsensä kehittämisessä mä uskon siihen, että sun tarvitsee löytää ikään kuin ne jutut, mitkä on niitä sulle toimivia juttuja. Ja sitten kun sä löydät ne toimivat jutut, niin sitten käytä niitä siinä omassa elämässä. Ja tämä Saa mitä haluat -menetelmä on siis jotain, mitä mä elän ja hengitän itse omassa elämässäni joka päivä. Tai pyrin tekemään sen niin ja pyrin tekemään sen, voisi sanoa sille täydellisesti, koska mä oon nähnyt, että tämä toimii. Mä oon kokenut, että tämä toimii omassa elämässäni, niin miksi mä käyttäisi sitä? Yksi ja fiksun itsensä kehittämisen ajatuksia tästä kirjasta myöskin se, että kun tietää jotain, mikä toimii omalla kohdalla, niin käyttää sitä. Ja nyt siis se, minkä takia mä jaksan vuosien jälkeen pitää Saa mitä haluat -valmennusta ja puhua niistä samoista asioista, on se, että mä aidosti uskon niihin juttuihin ja myöskin taas jälleen kerran se, että mä näen, että sillä on vaikutus ihmisten elämään. Ja siksi mä jaksan syttyä siitä joka kerta uudestaan ja puhua ne samat asiat, vaikka mä saatan kertoakin erilaisia esimerkkejä ja tuoda erilaisia näkökulmia, mutta kuitenkin kertoa sen saman prosessin joka kerta siellä. Koska se toimii ja koska mä uskon, että sillä on vaikutusta. Ja mistä se usko tulee siihen, että sillä on vaikutusta? Just siitä, että mä itse elän ja hengitän sitä ja näen omassa elämässäni myöskin jatkuvasti niitä muutoksia. Ja sillä niin kun, tämä ei mun mielestä ole sen tavallaan monimutkaisempi juttu, miksi mä teen tätä. Koska mä uskon tähän asiaan, mä oon innoissani siitä ja koen, että tämä on paljon enemmän kuin jokin työ vaan että tämä on jotain, mitä mä haluan tehdä ja mä haluan tehdä tätä senkin jälkeen, kun muut ihmiset jää eläkkeelle, niin mä jatkan tätä. Tämä ei ole jotain sellaista, mistä mun tarvitsisi päästä lomalle tai jotain sellaista, mistä tarvitsisi päästä eläkkeelle, vaan jotain, mitä haluaa tehdä, koska haluaa tehdä sitä. Toivottavasti saatte tästä ajatuksesta jotenkin kiinni. Ja niin kuin huomaat, mä innostuin tästä. Yksi kiva palaute yhdeltä meidän valmennusryhmäläiseltä oli se, että tämä on niin siistiä, kun Ilkka jaksaa olla aina liekeissä näistä samoista jutuista vuosienkin jälkeen. Ja se on mukava kuulla, koska niin kuin oikeasti olen liekeissäni tästä. Ja tämä on lähtenyt siitä kuitenkin, että tällä on ollut iso merkitys omaa elämää, että on löytänyt nämä työkalut itsensä kehittämiseen, oivaltanut sitä, että okei, näin mä voin rakentaa sitä omaa elämääni eteenpäin. Ja sen mä haluaisin sen saman kokemuksen tarjota myös muille, että tämä elämän ei tarvitse olla monimutkaista. Niin kuin mun tärkeä mentori, valmentaja Joseph McClendon III on sanonut, että elämä on paljon yksinkertaisempaa kuin meillä on uskoteltu. Ja mun mielestä meillä ihmisillä on vaan hurjan lahjakas kyky tehdä elämästä paljon monimutkaisempaa kuin mitä sen tarvii olla. Niin se, että jollakin tavalla tuoda sitä yksinkertaisuutta yhtenä asiana jokaisen elämään ja että tästä elämästä voi tehdä todellisen mestariteoksen
jollain yksinkertaisella tavalla. Ja muun muassa Saa mitä haluat -menetelmä on mun mielestä hyvin yksinkertainen menetelmä, joka auttaa sen luomisessa. Mä en kuitenkaan ole sanomassa, että mitä sun kuuluu tehdä sun elämässä ja mitä menetelmää sun kuuluu käyttää. Mun mielestä sun kuuluu luoda sun omasta elämästäsi sellainen kuin sä haluat. Ja sulla on henkilökohtainen vapaus myös luoda siitä just sellainen kuin sä haluat ja käyttää siihen valitsemiasi tapoja. Mutta mä oon löytänyt oman juttuni ja uskon siihen ja oon innoissani siitä. Ja siksi mä teen sitä, mitä mä teen. Näillä ajatuksilla, jos on jotain kysymyksiä, ajatuksia, kommentteja, niin heitä alapuolelle. Mielelläni kuulen niitä. Joka tapauksessa erittäin huippua päivää sinne ja kaikkea parasta sun elämään.